yhdessä näyttelyyn. Minulla on tämmöinen ilo ja kunnia tämän ryhmän puolesta niin toivottaa teidät tervetulleeksi, että opettajat ovat olleet tässä etujunassa tässä näyttelyssä ja tosi innokkaana ja sitten koko ryhmä lähti sitten mukaan, että ollaan yhdessä tässä näyttelyssä. Että tästä jokainen varmaan lyhyesti voi mainita jotain. Tai tässä on meidän yhdessä näyttelyteoskokonaisuus, eli siellä on teoksia jokaiselta. Ja se kuvastaa hyvin tätä näyttelyäkin, eli tehdään ja punnerretaan yhdessä, että on tosi ylpeä, että Kuvataidekoulussa on näin hienoja niin opettajia kuin taiteilijoitakin. Tästä yhdessä teoksesta voisi sen verran valottaa, että tämä oli meille kaikille sellainen yllätys. Ja sovittiin niin, että jokainen tuo töitä tänne ja ne on kooltaan 15 × 15. Ja sitten oli hauska nähdä, että minkälaisia paloja niitä alkoi siinä lipustusvaiheessa tänne ilmestymään. Tosi kiva siitä tuli, että ollaan iloittu tästä yhteisestä teoksesta. Ja tämä koko näyttely on meille ollut aika yllätyksellinen. Loppuun asti, kun ollaan oltu hyvin kiireisiä, ollaan tehty sitä opetustyötä, niin sitten oli hauska nähdä, että minkälainen sitä lopulta tulee. Meillä on täällä käsitöitä, valokuvia, grafiikkaa, maalauksia, sekatekniikkatöitä, lasitöitä ja monenlaista. Eli osaajuutta on monialaisesti. Eiköhän nosteta Marja. Tervetuloa. Tervetuloa.